hienon näköinen on hotellikaustinen, jossa on aamiaista tarjolla. Festari aamiainen 7-11.30. Sushi buffet 14-18. Alakartti ja pizza 18-22. En tainnut muistaa ottaa aamiaisesta kuvaa, niin otetaan aamiaispöydästä. Meillä oli silviä ja sen sellaista. Ihan hyvä. Ihan hyvä. Ei muuta kuin eteenpäin. Tsekkasin ulos leirintäalueelta. Ja ajaa tänne jonnekin parkkiin. Parkkiin. Ja. Mennä todennäköisesti tuosta tallin. Siihen jätin asuntoauton parkkiin ja sitten pitää mennä tonne pääportille ja ostaa lippu. No niin, nyt ostin lipun sisälle. 52 € päivälippu. Mukavan hypnoottista musiikkia ja tanssia. Siellä on soppatykki. Siinä lukee Kaustinen. Täällä on hienon näköinen vanha talo. Hieno kivijalka ja hieno talo. Pelimannitalo. Nyt onkin Elias Koivulehto tossa. Tarviiko tässä piipata jotakin ulos mennessä? Mielellään. Semmosen lipun. Niin. Nonni. Jos mulla on semmonen. Mielellään tämän päivänkin vielä. Eiköhän se jännitys tiivistyy, katsotaan. Toimi. Kiitoksia. No niin, Elias Koivulehan keikka tuolla tutun tuolla Massikassa. Muistin. Hyvä, että muistin. Pikkusen myöhässä. Kello 14 alkanut. Ehkä se siellä vielä on. Kuuletko
Vaikka aamun järjelleen tahdon vaimon tähän elämään. Tahdon vaimon ja silloin sinun koskelleen. Ei siinä pieni, mut oli kun ota kaikki aika. Ei kato minnekään meidän taika. Kenties kerran mulle sinulla on aikaa. Tulin matkailuautolle lepäilemään ja hakemaan kuppia, että saan juoda vettä tuolla koululla. Ja lataamaan puhelinta, mutta en kuitenkaan lepäile tuolla asunto-osastolla, vaan lepäilen tässä kuljettajan kabiinissa. Niin. Kaustinen. Täällä olen siis tuonne tuolille öin näillä suunnitelmilla ja siitä ajan Kokkolaa ja Kalajoelle. Vai olisiko tästä lyhempi? Ehkä se on paras mennä. Kokkola, Kalajoki. Park Fortniteista, joka toimii myös, ei tarvi appia ladata, niin selaimella. Siellä näyttäisi tuonne, tässä on hiekkasärkät, niin tuonne niemen kärkeen parkkipaikkaa. Jos siellä olisi meikäläisen matkailuauton mentävä välikkö, niin sinne mä voisin ajella yöksi. Ja huomenna Kalajoen hiekoilla etelän loma. Tällaisella suunnitelmalla. Kalajoki. Kalajoki on aika lähellä Kajaania ja Oulua ja Hyrynsalmea ja Sukevaa ja Eukonkannon Sonkajärveen. Sonkajärvi, Kalajoki. Kalajoki, Sonkajärvi. Melkein rautatiekin kulkee. Sellaista. Viimeistään kello on 4:10. Viimeistään 6 tonne. Mikähän se yläpaikka olikaan, siellä jotain tanssi. Olisiko se peräti vähän niinku tanssiopetusta, kansantanssiopetusta sinne. Ja tosiaan se vedenjuonti tästä, ottaa tämä kuppi ja käydä ensin tuolla Kaustisen keskuskoululla juomassa vettä. Yhteislaulunuotio. Siinä voisi varmaan paistaa eväitäänkin. Katsotaan minkälaiset maisemat. Täällä on tällainen tanssilattia. Tuolla näkyy nuo liput eli juhla-alue. Tuolla oli Masurkan opiskelua.
Melko lämmintä oli sisällä. Olisi vielä toista tanssia, mutta saattaa olla, että tulee nestehukkaus. Sen vielä ottaa. Pitää katsella vähän mitä ne tekee. Opiskella teoriassa. Kansantaiteen keskus. Niin, nyt on 19.30 tuolla pääteltassa. Oliko se pehmohannu? Laitetaan tuohon, jos oli eri. Sitä katsomaan. Masurkan opettelussa tuli ikipintaan siellä Kallio-klubi vai Kallio-studio. Mutta nyt tuon alueen sisälle taas. Tuon. Piiput piipataan sisään mennessä ja ulos tullessa. Siellä taitaa olla fanijoukko tuolla edessä. Mihinkäs minä menen istumaan? Jonnekin tänne. Paljon porukkaa. Kuten näin. Vanhan ajan rauhua hakemaan. Ei kaipaa ruokaa, kun tyyliä painetta mua. Sivulon suola keskellä penkäroiden toivovan uskoja löytää alla. Kun se kerää yrittelin, lähempä mietin yhteisen pelin. Pikachu, ottaa tuo Pikachu. Päivä silloin kun on joku, josta pitääkin. Ei tarvitse enää nukkumaan itkeäkseen itseensä unelmiin. Ja elämä on päivästä päivään vieraiden pilkkaa sinullekin. Päivästä päivään levoton tuhkimo tekee itsestä marttyyrin.